Mun nimi on tosiaan Jimantturi ja mä työskentelen työteoseurassa metsäasiantuntijana erilaisten metsähankkeiden parissa. Ja tämmönen henkilö täällä heiluu, niin mä laitan ton kameran pois päältä, ettei se ainakaan itseäni häiritse tässä. Tuolta tulla kuulolle erityisesti luonto- ja metsäpalveluyrittäjälle suunnatun webinaarisarjan ensimmäisen osan nimeltään Kiinnostaako asiakas? Kyllä kannattaisi. Toki kaikki muutkin on tähän webinaarien lämpöstä tervetulleita. Nämä webinaarit toteutetaan Metsäkeskuksen ja työteoseuran yhteistyöstä, ja tallenteet löytyy myös TTS:n osalta, niin semmoista sivulta kuin www.boostsite.org/fi. Just tämä, joka katsoo aikanaan sitten myöhemmin. Ja rahoittajana tälle kaikille hauskalle toimii maa- ja metsätalousministeriö. No, mun oma liityntäpinta tähän päiväaiheeseen tulee eräästä viime vuonna päättyneestä kehityshankkeesta, joka painottui metsäteihin. Eli siinä hankkeessa kehitettiin ja tuotettiin muun muassa erilaisia ohjeita ja työkaluja laadukkaan ja taloudellisesti kannattavan metsätien rakentamisen edistämiseksi. Mutta tämän lisäksi yksi hankkeen alkuperäisistä tavoitteista oli kehittää uusia liiketoimintamalleja yrittäjille, joilla voitaisiin vaikuttaa käynnistettyjen metsätiehankkeiden määrän kasvuun. Mutta aika nopeasti me huomattiin, että ei se oikeastaan näin voi mennä. Mistä me hanketyöntekijät tiedetään, mikä liiketoimintamalli toimii millekin kohderyhmälle ja missäkin päin Suomea? Tässä oli onneksi kuitenkin taustalla pyörinyt ajatus palvelumuotoilusta osana näitä uusia liiketoimintamalleja. Ja me järkeiltiin, että eikö tämän hankkeen rahoittamisen käytöllä verovaroilla olisi fiksuta edistää nimenomaan yrittäjän edellytyksiä uusia liiketoimintamallien kehittämisessä. No, jos teillä kuulla olevilla toimijoilla ei ole vielä kärryä, mitä se palvelumuotoilu on, niin tai ainakaan tällä nimellä kutsuttuna, niin älkää huolestuko vielä. Meillä projektissa mukana olleilla oli sama tilanne päällä viime keväänä, joten me lähdettiin hakemaan tämä osaamista metsäalan ulkopuolella. No, tässä vaiheessa kuvaan astui sitten Raisa Maijala palvelupolkuja Oystä. Ja me just teoistaan Raisan kanssa alas ja päätettiin kehittää tämän työkirjan nimeltä Asiakaslähtöisyys metsäpalvelun kehittämisessä. Ja nyt tämän Raisan kovan työn ansiosta meillä on käytettävissä materiaalipaketti, jolla yrittäjä voi aloittaa tähän aiheeseen perehtymisen. Mutta ikään kuin pidemmittä puhetta annetaan puheenvuoro Raisalle alan asiantuntijana. Me jäädään itsekin kuulolle oppimaan lisää. Kiitos paljon. Raisa, voit jatkaa. Joo, Jim, käytätkö kameran vielä uudestaan päällä? Ei näkynyt sinun kuvaa äsken tuossa. No, joku esikatselutila ilmeisesti ollut, niin ei kaikille näkynyt tuo kuva. Tällainen tyyppi täällä puhelin. Joo, nyt vissiin näkyy kaikki. Okei, minulla on sama homma täällä. No niin, ja minä olen tosiaan Raisa ja täällä ollaan. Joo, hyvä. Kohta aletaan käymään esitystä läpi, kun saadaan se näkymään tuohon kaikille. Ja tosiaan huomenta minunkin puolesta. Vähän vielä aikaa, niin saa se näkymiin siellä. Tosiaan ajattelin käydä vähän läpi palvelumuotoilua ja sitten on tästä työkirjasta ottanut muutaman esimerkin ja työkalun, minkä esittelen teille vielä tarkemmin. Mutta lähdemme käymään läpi esitystä. Joo, näkyy. Hyvä homma. Ja niin kuin tuossa eli sanon,
alussa, niin että jos tulee jotain kysyttävää, niin voisin chattiin laittaa, ja sitten on varannut tuonne loppuun aikaa, että voitte kysellä ja kommentoida ja esittää ajatuksia siinäkin vaiheessa vielä sitten. Ja tuossa on aika lailla se, mitä tuossa tulikin tuossa Jimin puheenvuorossa, ja sitä palvelumuotoilun taustaa. Ja tässä vielä, mitä sanoin äsken, että vähän esittelen, ketä me ollaan ja mitä me tehdään, ja sen jälkeen käydään palvelumuotoilua läpi. Ja sitten tosiaan työkirjaa, ja tuonne loppuun sitten on tuommoista yhteenvetoa, ja voi keskustella ja esittää kysymyksiä sitten lisää. Ja tosiaan on Raisa ja tulen palvelupolkuja Oy:stä. Olen palvelumuotoilija ja toimitusjohtaja siinä meidän yrityksessä. Ja tuossa on vähän meille tärkeitä arvoja, mitä me halutaan korostaa. Eli meillä on tärkeä empatia, luovuus, konkretia ja semmoinen ihmiskeskeinen lähestymistapa. Ja tosiaan ollaan oululainen palvelumuotoilutoimisto ja tehdään palveluiden tuotteistamisia, konseptointeja, palveluiden kuntotarkastuksia, testauksia, erilaisia koulutuksia, työpajoja, konsultointia ja sparrausta. Ja hyödynnetään palvelumuotoilua ja muotoiluajattelua sitten työkaluna siinä. Ja tuossa on muutamia meidän asiakkaita ihan vaan mainitaksi. Ja tosiaan vaikka ollaan meidän toimisto Oulussa, niin asiakkaita on suurin piirtein Helsinki-Sodankylän välillä. Että ei olla niinkään keskitytty tiettyyn alueeseen, eli tosiaan ympäri Suomea käydään tekemässä muotoilua ja auttamassa asiakaslähtöisyyteen. Ja sitten palvelumuotoilua. Ja tämmöinen ajatus tähän kärkeensä. Eli että kun lähdetään kehittämään omaa toimintaa ja palveluita, niin aina pitäisi muistaa se asiakas. Että asiakas ei välttämättä ole niinkään kiinnostunut siitä palvelusta, mitä te tarjoatte, vaan siitä, mitä se saa aikaan sillä palvelulla, minkälaisen ongelman pystyy ratkaisemaan sillä palvelulla. Tuommoinen ajatus tuohon kärkeensä. Ja kun puhutaan palvelumuotoilusta, asiakaslähtöisyydestä, asiakaskokemuksesta, niin tunteella on hurjan iso merkitys siihen. Niin lähdetään vähän pohjustamaan asiakaslähtöisyyttä, asiakaskokemusta tämmöisellä ajatuksella. Ja ajattelin, että otan muutaman termin tähän alkuunsa, että ollaan kaikki kartalla, että mistä puhumaan sitten tässä aamupäivän aikana. Ja tässä on palvelusta aika semmoinen yleinen ajatus, että on jotain abstraktia. Vuorovaikutus asiakkaan kanssa on aina siinä mukana. Se voi olla ihan fyysistä tai digitaalista tai sitten monikanavaista, eli siinä on se fyysinen ja digitaalinen puoli molemmat mukana. Ja asiakaskokemus. Ja tämä on nimenomaan se asiakkaan näkökulma siitä yrityksestä, organisaatiosta, siitä palvelusta. Voi olla niitä tunnetiloja, ne voi olla ihan kunnon kohtaamisia, mutta myös mielikuvia. Ja palvelueleet. Päätin vähän pidemmälle. Takaisin. Eli semmoisia pikkusia asioita, millä jo siitä hyvästä palvelusta saadaan vieläkin parempi. Ja asiakasymmärrys. Eli tosiaan asiakkaan ymmärrystä, tuntemista. Me tiedetään, mitä asiakkaat tarvitsevat, miten me voidaan auttaa asiakkaita saavuttamaan heidän tavoitteet tai ratkaista ne ongelmat, mitä asiakkailla voi olla ongelmat tai tarpeet. Ja sitten palvelukokemus. Ja siinä, missä tuo asiakaskokemus on niin kuin asiakkaan kokemus, niin palvelukokemus on sitten se, missä on se palvelun tarjoaja ja asiakas mukana. Eli se on heidän välinen vuorovaikutustilanne. Ja tässä on se mielenkiintoinen puoli, että molemmille osapuolille muodostuu oma kokemuksensa, oma näkemyksensä
näkemyksensä siitä, mitä on tapahtunut ja onko se palvelu ollut hyvä, onko se ollut tarpeellista. Ja empatia. Empatia on palvelumuotoilijalle työkalu, se on arkipäivää, mutta jos hyvä työkalu kaikille yrityksille, organisaatioille siihen, että päästään kiinni niihin asiakkaiden tarpeisiin, pystytään korostamaan sitä meidän asiakaslähtöisyyttä. Eli empatia on sitä tosiaan, että pystytään ymmärtämään sitä toista ihmistä, miten hän kokee ja näkee asioita. Nimenomaan sen toisen ihmisen näkökulmasta. Ja vielä tuo asiakaslähtöisyys. Eli vähän menee tuohon empatian kanssa päällekkäin, eli nämä on hyvä kombinaatio. Eli kun puhutaan asiakaslähtöisyydestä, niin katsotaan sitä meidän palvelua asiakkaan silmin. Keskitytään siihen asiakkaaseen. Mietitään, että mitä hän tuntee, mitä hän tarvitsee. Eli yhdistetään siihen se konkreettinen tieto ja hiljainen tieto sitten. Tämmöisillä. Näitä tullaan tässä pyörittämään aamuaikana. Ja se, että miksi asiakaslähtöisyyteen kannattaa panostaa. Niin aina kun meillä on parempi se asiakaskokemus, niin asiakas jää ehkä enempi kiinni siihen palveluun. Hän haluaa käyttää sitä uudestaan. Ja sehän sitten aina näkyy toisaalta myös siinä viivan alla. Mitä mukavampi kokemus asiakkaalle, sitä paremmin ollaan valmiita maksamaankin siitä. Ja tuossa ihan tämmöistä kunnon lukemaa siitä, että kuinka paljon ollaan periaatteessa maksamaan siitä, että se asiakaskokemus on parempi. Ja taas myös se, että kun saadaan rakennettua hyvä kokemus, niin asiakas tulee uudestaan sen yrityksen organisaation palveluita käyttämään. Ja sehän näkyy sitten myös heti siinä yrityksen organisaation kannattavuudessa, kun tehdään jo tämmöisiä ihan pieniä muutoksia siihen asiakastyytyväisyyteen. Otetaan asiakaslähtöisyys enempi tarkasteluun siinä tekemisessä. Ja jos miettii asiakaslähtöisyyttä ja sitten asiakaskokemusta, niin asiakaskokemus on aina kokonaisvaltainen. Se on moniaistillinen, monikanavainen ja ne tunteet huomioon ottava. Ja tosiaan niin kuin tuossa mainittiin, niin semmoiset yritykset, organisaatiot, jotka panostaa siihen asiakaskokemuksen asiakaslähtöisyyteen, ehkä empatiaan, niin menestyy paremmin kuin muut kilpailijansa. Eli se tuo semmoista lisäarvoa siihen. Ja aina kannattaa myös miettiä sitä työntekijäkokemusta, koska se vaikuttaa olennaisesti siihen, miten asiakas kokee sen palvelun ja toisaalta se näkyy myös siinä asiakaslähtöisyyden rakenteessa, että jos työntekijät on tyytyväisiä, niin asiakkaat ovat varmasti myös tyytyväisiä. Ja tuossa vielä ihan muistutuksena tosiaan tuo, että kun panostetaan, niin menestytään sitten pikkusen vielä paremmin. Ja tämän vuoden alussa oli Hesarissa artikkeleja palvelutaloudesta, sieltä löysin tämmöisen, että ollaan yhä enemmän ja enemmän menossa niihin palveluihin. Ja tahti tulee kiihtymään. Että voi olla, että myydään jotakin tuotetta, mutta palvelutalous on se, joka on se, minkä perusteella ihmiset valitsee aina sen tuotteen tai palvelun tarjoajan. Eli ne lisää palvelut esimerkiksi. Ja tuossa vielä myös tuosta monikanavaisuudesta, kokonaisvaltaisuudesta, moniaistillisuudesta muutama sana. Ja niin kuin sanoin, niin aina kokonaisvaltainen, moniaistillinen. Ja kun ollaan asiakaslähtöisiä, niin me otetaan huomioon näitä näkökulmia. Me reagoidaan niihin. Ja se työntekijäkokemus on aina semmoinen, mikä vaikuttaa siihen. Ja vielä muistutuksena, että se on aina kaikille erilainen. Me ei välttämättä kaikkia pystytä miellyttämään sille, mutta me tiedetään, kun me tunnetaan meidän asiakkaat, me pystytään tietyille kohderyhmille hyvinkin saamaan toimiva kokemus ja heistä sitten suosittelijoita.
Ja se, että kun tuossa mainitin tunteista ja tunnelmasta, niin on ihan tutkittu, että kun meillä on hyvä tunnelma, niin se tarttuu ja pystytään vaikuttamaan siihen päätöksentekovalintoihin ja lisätä suosittelua. Ja voidaan saada asiakkaat viihtymään paremmin esimerkiksi. Ja tämmöinen ajatus tosiaan, että kun ollaan asiakaslähtöisiä, niin se tarkoittaa, että me ollaan luotettavia, meillä on yhteys siihen asiakkaaseen. Ja tulee semmoinen asiakkaalle semmoinen aitouden tunne, että me oikeasti halutaan auttaa sitä asiakasta. Ja kun hänelle tulee tämmöinen tunne, niin tuossa jo todettiin, että asiakas tulee uudestaan, häntä kiinnostaa suositella meitä. Ja nykyaikana referenssit on hirmu tärkeitä, että jos asiakas suosittelee toiselle asiakkaalle, niin se on aina parempi kokemus kuin se, että me itse yrityksenä tai organisaationa yritettäisiin kehua itseämme. Mutta kun se tulee asiakkaalta, se tulee tämmöisenä vertaisryhmältä, niin se on aina aidompi. Kysymys työntekijäkokemusta. Joo, hyvä kysymys. Siihen voisi käyttää melkein vaikka toisen aamun, mutta jos lyhyesti sanotaan työntekijäkokemuksesta, niin se on just niin se, että samoja asioita voidaan työstää, mitä työstetään niin kuin asiakaskokemuksessa, eli se vaikka työympäristö, prosessit, vastuualueet, no esimerkiksi perehdytys, rekryprosessi, eli tehdään niistä kaikista silleen, että ne on sujuvampia. Mietitään sitä työntekijää ehkä niin kuin asiakkaana, yrityksen asiakkaana, ja katsotaan, miten me pystytään tekemään hänen vaikka työpäivästä parempi. Se on ihan mielenkiintoinen aihepiiri, työntekijäkokemus myös sitten. Mutta se on aika lailla sitä sujuvuutta haetaan siihen, että se työn tekeminen onnistuu hyvin. Näin tiivistettynä sanottu. Ja se, miksi olen puhunut noista asiakaskokemuksista ja myös sitä työntekijäkokemuksista, on se, että ne on aina palvelumuotoilun keskiössä. Ne on tärkeä osa meidän tekemistämme, kun tehdään palvelumuotoilua. Ja tämä on just niin sen takia, että asiakashan yleensä sitoutuu aika paljon sen kokemuksen pohjalta siihen palvelun tarjoajaan. Ja että se toimii, se asiakaskokemus, niin me tarvitaan sitä ymmärrystä asiakkaasta, tämän tarpeista, sitä, mikä on asiakkaan tilanne nyt, mikä se on tulevaisuudessa, miten voidaan auttaa nyt, mutta mitä tämä asiakas ehkä tarvitsisi tulevaisuudessa, mitä me voidaan jo tässä vaiheessa tarjota hänelle, ja mitä asiakas ehkä on tajunnut vielä kysyäkään. Ja tosiaan se asiakkaan kokema tunne palvelusta ja palvelun tarjoajasta on hyvinkin isossa merkityksessä nykyaikana. Johtuen myös siitä, että tarjontaa on paljon enemmän, eli on helpompi vaihtaa sitä palvelun tarjoajaa, jos kokemus on ollut huono. Ja vaikka sanoin, että asiakaskokemus on se, mistä me lähdetään yleensä palvelumuotoilussa liikenteeseen, niin aina myös se työntekijäkokemus, se palvelukokemus. Eli palvelukokemus oli se, että siinä on se palveluntarjoaja asiakasvuorovaikutuksessa. Niin se. Mutta palvelumuotoilu on aina toiminnan kehittämistä, on se liiketoimintaa tai muuta toimintaa. Niin se otetaan aina huomioon. Että vaikka ollaan asiakaslähtöisiä, niin aina otetaan huomioon se palveluntarjoajan tarve, miten me voidaan auttaa sitä palveluntarjoajaa ja kehittämään sitä omaa toimintaansa. Se siitä oli vähän tämmöistä alustusta siihen asiakaslähtöisyyteen, asiakaskokemukseen. Ja nyt ajattelin, että otetaan pikkusen tuota palvelumuotoilua ja mitä se tarkoittaa. Ja tämä on aika semmoinen perinteinen lainaus tuohon palvelumuotoilun määrittelyyn. Eli tässä on Mark Stigron, hän on tämmöinen kansainvälinen palvelumuotoilija, ja hänen tykkään, kun tämä on hyvinkin tiivistetty näkemys siihen. Eli jos on kaksi kahvilaa, myydään samanlaista tuotetta samaan hintaan,
Niin palvelumuotoilun avulla voidaan vaikuttaa siihen, kumpaan kahvilaan asiakkaat mieluummin menee, kummassa he viihtyy paremmin. Eli semmoisia pieniä asioita, joilla voidaan lisätä viihtyvyyttä. Se voi olla esimerkiksi, että on Santsi-kuppi on edullisempi, siellä on isommat pöydät, että voi tehdä töitä, siellä voi olla pistokepaikkoja, että voi ladata tuota vaikka kännykkää siellä, tai tarjonta on sen verran erilainen ja se vetoaa tietynlaiseen kohderyhmään. Ja samaten kuin tuossa äsken, niin ajattelin, että on tähänkin muutaman termin, joihin varmasti tuutte törmäämään palvelumuotoilua ja tämmöistä asiakaslähtöisyyttä tutkiessanne. Ja muotoiluhan on ihan perinteisesti ollut, että se on esine, käytettävyys, muoto, sen suunnittelua ja miten se valmistetaan. Se on ehkä se tiivistetty versio siitä. Mutta sitten kun puhutaan palvelumuotoilusta, niin me ei muotoillakaan enää esinettä tai kohteen käytettävyyttä, vaan me otetaan se palvelu ja hyödynnetään muotoilun menetelmiä siihen, erilaisia työkaluja, erilaista ajatustapaa. Ja käyttäjälähtöinen, ja tämä on nyt sitä, että on se sitten suunnittelija tai muotoilija, niin me otetaan käyttäjät eli asiakkaat, se palvelun tarjoaja, erilaiset sidosryhmät mukaan siihen tekemiseen heti alusta alkaen. Me kysytään heiltä, mitä he tarvitsevat, miten me voitaisiin heitä auttaa, ja se, että me saadaan heiltä tietoa, mutta me hyödynnetään heitä myös siinä kehittämisessä. Eli he tulevat testaamaan meidän palveluita, tuotteita, ennen kuin me lähdetään lanseeraamaan mitään. Eli pidetään käyttäjät mukana koko prosessin ajan. Aikaisemminhan on tehty paljon tämmöistä asiantuntijalähtöistä. Eli siinä on suunnittelija tai muotoilija kehittää sitä ratkaisua niin kuin omaan näkemyksensä, omaan asiantuntemuksensa pohjautuen. Ja se tieto lähtee sieltä yrityksen organisaation sisältä. Niin nyt pyritään pois siitä ja yritetään saada enemmän tämmöistä kokonaisvaltaista yhteisöllisyyttä, yhteissuunnittelua siihen. Eli otetaan tosiaan käyttäjät mukaan heti alusta alkaen. On se sitten tosiaan asiakkaita tai työntekijöitä, mutta sitten saadaan semmoinen kaikki mukaan siihen tekemiseen ajatus. Ja design thinking, eli tämmöinen muotoiluajattelu, kuuluu olennaisesti palvelumuotoiluun. Tänään en siitä sen kauheasti mainitte, mutta tuutte siihen termiin varmaan törmäämään, niin otin sen tuohon mukaan sitten, että me hyödynnetään myös tuota muotoiluajattelua työkaluna. Ja luovuus on semmoinen, mikä aika usein tulee vastaan, kun puhutaan palvelumuotoilusta. Ja erilainen tämmöinen kehittäminen, innovointi, luova ongelmanratkaisu on semmoisia, mitkä kuuluu olennaisesti tuohon palvelumuotoiluteemaan. Ja yksi syy varmaan tuohon palvelumuotoilukiinnostukseen on tosiaan tämäkin, että aika monella yrityksellä ja organisaatiolla on se mielikuva, että heidän vaikka asiakaspalvelu, heidän tuottama palvelu on tosi hyvää, mutta asiakkaat on sitten hyvinkin paljon eri mieltä siitä, että onko näin. Ja tässä vielä ihan tälle visualisoituna tämä ero. Ja tähän me pystytään tähän erotuksen vaikuttamaan palvelumuotoilulla ja palvelumuotoilulla sillä empatialla, sillä että me ollaan asiakaslähtöisiä. Kehitetään meidän palvelua, meidän toimintaa ihmislähtöisesti. Tätä eroa me pystytään hyvinkin korjaamaan sitten. Ja tiivistettynä tuo palvelumuotoiluhan on, se on palveluiden toimintojen, asiakaskokemuksen, työntekijäkokemuksen kokonaisvaltaista kehittämistä ja nimenomaan asiakaslähtöisesti. Ja yritetään parantaa sitä palvelun laatua tietenkin, sitä palvelukokemusta, sitä asiakaskokemusta, mutta myös sitä toiminnan tai lisätä sitä toiminnan arvoa, on sitten liiketoimintaa tai muuta toimintaa. Ja yleensä keskitytään palvelun käyttäjän eli asiakkaaseen, ja se muotoilu kohdentuu siihen vuorovaikutustilanteeseen asiakkaalle näkyvän osaan siitä toiminnasta. Mutta voidaan tosiaan
kehittää myös koko organisaation yrityksen toimintaa, selkeyttää prosesseja, selkeyttää työntekijäkokemusta. Mutta silloin kun halutaan nähdä tuo palveluasiakkaan silmin, niin tarvitaan sen prosessin jäsentämiseen palvelumuotoilun menetelmiä ja työkaluja. Ja se tarjoaa hyvin paljon erilaisia mahdollisuuksia ja näytänkin tuossa kohta sitä prosessia, että miltä se käytännössä näyttää. Mutta otetaanpa tuosta vielä muutamia seikkoja, mitkä on niinkö ominaista palvelumuotoilulle. Eli asiakasymmärrys tietenkin ja nimenomaan semmoiset aidot tarpeet, toiveet, se hiljainen tieto. Mehän saadaan hirmu paljon määrällistä tietoa meidän asiakkaista, mutta sitten me tarvitaan sitä hiljaista tietoa, sitä lisää vielä siihen. Eli haetaan ehkä niitä toiveita, että asiakas toivoisi, että voipako, kumpa olisi tämmöinen palvelu, niin me voidaan palvelumuotoilulla napata kiinni siihen ja lähteä kehittämään sitä kautta toimintaa vaikka. Ja visualisointi on semmoinen, mikä kuuluu olennaisesti palvelumuotoiluun. Kun puhutaan palveluista, niin se on ehkä usein hankala nähdä se palvelu. Eli tehdään se palvelu niin kuin konkreettiseksi. Tehdään vaikka se tuotantoprosessi siihen palveluun konkreettiseksi. Ja taas huomioidaan kaikki aistit. Että jos on tämmöinen fyysinen palvelu, niin se, että minkälainen sisääntulo vaikka on yrityksellä, onko se epäsiisti, niin sekin jo voi vaikuttaa siihen, että haluaako se asiakas käyttää sitä palvelua enää uudestaan. Ja palvelumuotoiluprosessi on hyvin tämmöinen ketterä, joustava ja se on iteratiivinen. Eli me lähdetään hyvinkin kevyellä rakenteella kokeilemaan sitä meidän palvelua ja testataan sitä ja ideoidaan ja testataan. Kysytään asiakkaalta, että olisiko tämä nyt semmoinen, mistä te tykkäisitte. Ja jos ei se ole, niin sitten me lähdetään miettimään uudestaan, että okei, miksihän se ei ollut. Tehdään uusi versio ja taas kysytään asiakkaalta. Ja niin kuin puhuin tuossa, niin haetaan semmoista yhteissuunnittelua siihen, eli otetaan kaikki sidosryhmät mukaan. Ja heti alusta lähtien. Ja voi olla tosiaan niitä tiedonlähteitä tai sitten ihan kehittämässä, testaamassa niitä meidän palveluita. Ja tosiaan palveluiden toimintojen, asiakaskokemuksen, työntekijäkokemuksen kokonaisvaltaista kehittämistä. Ja palvelumuotoilu saa niitä menetelmiä hyvin paljon niin kuin muotoilun puolelta, mutta myös eri osa-alueilta, ihan kaikista yhteiskuntatieteistä tuonne insinööritieteisiin väliltä. Ja palvelumuotoilu on siinä mielessä mielenkiintoista, että se on hyvinkin luovaa tekemistä, ihmiskeskeistä tekemistä, mutta myös hyvinkin analyyttistä ja systemaattista. Että vaikka puhutaan luovuudesta ja muotoilusta ja ihmiskeskeisyydestä, niin me tehdään sitä aina systemaattisesti, me tehdään sitä järjestyksessä. Meillä on joku tavoite, mitä me tavoitellaan. Ja vaikka tässä nyt tämän aamupäivän aikana tulee paljon erilaisia työkaluja ja menetelmiä, niin haluaisin korostaa, että se on tosiaan niin kuin ajatustapa, se on tekemistä. Se on nimenomaan se hyödyn löytämistä. Me löydetään hyötyä sille asiakkaalle, mutta myös meille niin kuin palveluntarjoajana. Ehkä löydetään niitä uusia ajatuksia, päästään innovoimaan, kehittämään sitä olemassa olevaa. Ja aina kokonaisvaltaisesti otetaan kaikki osa-alueet huomioon siinä tekemisessä. Ja muutama sana näistä palvelumuotoilun mahdollisuuksista. Eli tosiaan palvelumuotoilu ei ole toimialasidonnainen. Että voi tosiaan olla melkein minkä alan toimija tahansa, niin palvelumuotoilua voidaan hyödyntää. Meillä on asiakkaita on niin kuin yrityksistä järjestöihin välillä. Ja kaikki pystyy hyödyntämään. Että voi olla vaikka hyvinvointialan yritys tai metsäpuolen yritys. Että kaikki pystyy hyödyntämään sitä palvelumuotoilua. Ja niin kuin sanoin, niin yritykset, organisaatiot. Ja silläkään ei ole mitään väliä, että onko vasta aloittanut vai onko ollut jo pitempään toiminnassa. Että meillä on asiakaskunnassa sellaisia, jotka on vasta
lähdössä yritysmaailmaan perustamassa yritystä, mutta myös semmoiseen, joka on 30 vuotta tehnyt sitä omaa hommaansa ja kaipaa ehkä vähän jotakin uutta näkökulmaa siihen tekemiseen. Ja tosiaan hyvin yhdistää sen asiakaslähtöisyyden, mutta sen toiminnan kehittämisen. Ja niistä saadaan koottua semmoinen toimiva palvelukokonaisuus. Se, että se on asiakkaalle mieleenjäävä, semmoinen, mitä hän haluaa käyttää uudestaan, mutta toisaalta sitten, että sinne viivan alle jää aina jotakin. Ja hyvinkin laajalla skaalalla voidaan käyttää. Se voi olla palveluita, ollaan tehty paljon tapahtumien kehittämistä. Se voi olla sen toiminnan kehittämistä, puhun niistä prosesseista tai sen työnkuvan helpottamisesta, niin tämmöistä. Tai sitten tosiaan ihan sen asiakaslähtöisyyden lisäämistä. Ja sanoinkin, että se on luovaa ja analyyttistä, mutta aina myös mitattavissa. Että vaikka puhutaan palveluista ja muotoilusta ja empatiasta, jotka on aika usein koettu semmoiseksi pehmeiksi arvoiksi, vähän hankalaksi, että niitä ei pysty mittaamaan, niin palvelumuotoilu on aina semmoinen, että me pystytään mittaamaan ja seuraamaan sitä tekemistä. Ja tehokasta ja skaalautuvaa. Tosiaan toimiala kuin toimiala toimii, sopii niin kuin palvelumuotoilu. Ja se, että ehkä se, mikä siinä vaan korostuu, on se, että ne työmenetelmät valitaan sen mukaan, minkälaisessa ympäristössä me toimitaan, mitä me halutaan saada sillä muotoilulla tulokseksi. Ja aina ne alan ominaispiirteet, onko jotkut tietyt asiat, mitkä vaikuttaa siihen, että minkälaista palvelua voidaan kehittää, lainsäädäntö tai tietenkin ne resurssit, mitä meillä on, vaikuttaa siihen. Mutta hyvinkin toimivaa. Ja tuossa ihan vielä koottuna, että mitä kaikkea se palvelumuotoilu tarjoaa. Eli asiakaslähtöisyyttä, asiakasymmärrystä, osallistamista, yhdessä tekemisen meininkiä, innovointia, uusia ajatuksia, uusia palveluita, tarpeellisia palveluita, paranneltuja palveluita. Tämä aika useinhan yritykset toimii tietyllä tutulla ja turvallisella tavalla, mikä on heille toimiva, niin palvelumuotoilu antaa mahdollisuuden sitten vähän katsoa asioita eri näkökulmasta ja ehkä löytää niitä uusia palveluita sitten. Tosiaan kaikki aistit huomioon ottavia palveluita, eli ollaan moniaistillisia. Ja tämän ehkä lisäisin myös sen monikanavaisuuden, että se, että jos meillä on digitaalinen palvelu, meillä on nettisivut ja sitten meillä on vaikka toimisto, fyysinen toimisto, niin ne toimii sitten yhteen ne palvelut. Tosiaan elämyksiä, kokemuksia, unelmia voidaan hyödyntää siinä meidän palvelutarjonnassa paremmin. Ja tätä kautta meillä on tyytyväisiä asiakkaita. Toisaalta kun meillä on toimivat prosessit, meidän työntekijät on tyytyväisempi. Ja saahan tämmöinen joustava, innostunut, yhdessä tekevä organisaatio. Ja palvelumuotoilu vähentää myös sitä muutosvastarintaa, kun työntekijät on heti alusta lähtien mukana kehittämässä. Me saadaan erilaisia työkaluja, just niitä muotoilusta tuttuja luovia työkaluja, mitkä ehkä auttaa siihen ajatteluun, että voidaan toimia vähän eri tavalla. Ja itse tykkään tästä viimeisestä kommentista, eli mahdollisuuden ajatella eri tavalla ihan luvan perästä. Että olin yhtä työpajaa vetämässä ja siellä tuli yksi osallistuja sanomaan, että hän ei usko palvelumuotoiluun, että hänellä olisi parempaakin tekemistä. Mutta sen päivän aikana, kun pidettiin sitä työpajaa, niin hän oli hyvinkin osallistuva ja tuli sitten jälkikäteen sanomaan, että vähän tuntui hankalalta päästä kiinni palvelumuotoiluun, mutta hän huomasi sen, että nyt on niin kuin mahdollisuus ajatella eri tavalla ja ihan luvan perästä, että on siihen semmoinen systemaattinen työkalu, mikä johdattaa siihen luovuuteen. Joo. Ja nyt ajattelin, että käydään läpi työkirjaa vähän tarkemmin. Ja mitä siinä on sitten, on käydään se palvelumuotoiluprosessi tässä samalla. Kun puhuin siitä, että se on systemaattista tekemistä, että meillä on tavoite, mihin me pyritään, niin näette sen mallin, miten se etenee ja ne vaiheet, mitä siihen kuuluu. Ja sitten on aukassut muutamia työkaluja ja siellä on sitten vähän tämmöistä käytännön esimerkkiä, että miltä se vaiheen tuotokset voisi aina näyttää, niin käydään niitä sitten läpi tässä. Ja tämä tosiaan siihen työkirjaan pohjautuu. Yes.
Ja vähän tämmöinen johdattava ajatelma tähän alkuunsa, että meillä on hyvinkin paljon erilaisia haasteita, mitä me joudutaan ratkaisemaan, ja ehkä se meidän tuttu ja aikaisemmin toimiva ajatustapa ei ole se, millä niitä ratkaistaan, niin palvelumuotoilu tosiaan on yksi mahdollisuus siihen. Ja tuosta vielä sen verran, että tosiaan ne haasteet, mitä me ratkaistaan, niin ne on aika usein semmoisia, että siinä on ihmisiä mukana. Ja silloin, kun meillä on ihmisiä mukana, niin se ihan semmoinen perinteinen looginen ajatusmalli ei välttämättä auta ratkaisemaan meitä tämmöisiä hankalia ongelmia. Niin palvelumuotoilu yhdistää sitten eri elementtejä siihen, että me päässään ratkaisemaan haasteita vähän eri tavalla. Ja tässä on tosiaan tämä meidän työkirjaosuus sitten. Ja tähän otin muutaman ajatuksen, että jos lähdette kokeilemaan noita työkaluja, niin ennen kuin lähdette liikkeelle, niin miettikää varsinkin tämmöistä seikkaa, että miksi olette olemassa. Mitä te tarjoatte asiakkaalla, miten, miksi. Näitä ihan perinteisiä. Siinä on tuommoinen työkalu tuossa työkirjassa, kun Ikigai, millä niitä pystyy kartoittamaan. Ja tämä on nimenomaan sen takia laitettu siihen, koska se, että jos me ei voida niin kuin palvelun tarjoajana, on se sitten yritys tai organisaatio, perustelemaan olemassaoloa tai aukaisen sitä olemassaoloa meille itselleen tai meidän työntekijöille, niin se tulee olemaan hyvin vaikeaa myös sille asiakkaalle nähdä, että mitä me tarjotaan. Eli aina ensin omaa päätykuntoa ja katsotaan, että ketä me oikeasti ollaan. Ja vaatii vähän erilaista ajattelutapaa, niin kuin tuossa totesin, ja haetaan ehkä semmoista haastetta. Aika monihan toimii tietyllä tavoilla. Meidän tausta vaikuttaa siihen, miten me ajatellaan, mitä me tehdään. Niin tämä ehkä helpottaa tämä palvelumuotoilu myös siitä kaavasta irti pääsy. Ja haetaan sitä empatiaa, haetaan sitä, että katsotaan tilannetta muiden näkökulmasta. Kun yleensä tiedetään, mitä me tehdään, niin sitten pitäisi lähteä miettimään, että miltä se näyttää esimerkiksi meidän asiakkaiden näkökulmasta. Ja miettiä, että ketä ne meidän asiakkaat oikeastaan on, että kelle me ollaan sitä tarjoamassa. Ja haetaan sitä kokonaisvaltaisuutta. Voi olla, että lähdetään työstään jotakin pientä osaa meidän palveluista, mutta se, että mietitään aina se kokonaiskuva. Lähdetään miettimään, että okei, tehdään tämmöinen osa, se sopii tähän tällä lailla, mutta se, että se ei mitenkään niin kuin sotke sitä meidän palvelutarjontaa, vaan se parantaa sitä. Ja palvelumuotoilulle on hyvin olennaista tämmöinen positiivinen ajattelu, ettei niinkään haeta semmoisia ongelmia, vaan nähdään haasteita, nähdään mahdollisuuksia, nähdään palveluita eri näkökulmasta. Pystytään ehkä yhdistelemään meidän palveluita eri tavalla ja tehdään niistä tämmöisiä palvelupaketteja vaikka. Ja kannattaa ihan rohkeasti kokeilla näitä erilaisia työkaluja, käyttää sitä visualisointia, sitä konkretisointia. Se voi olla ihan tämmöistä luonnostelua tai sitten ihan vaikka läppärillä tai tietokoneella tehdä jotakin, mutta se, että hakkee sitä visualisointia, sen palvelun konkretisointia. Sanotetaan se palvelu jollakin tavalla. Ja pitää muistaa aina ne ihmiset, on ne asiakkaat, työntekijät, sidosryhmät. Ja taas sitten se oman toiminnan kehittäminen, että mitä me haetaan, kun me lähdetään tekemään palvelumuotoilua. Joo, eli puhuin siitä, että palvelumuotoilu on aina mitattavissa. Niin kannattaa miettiä, että millä tavalla me pystytään seuraamaan sitä. Joissakin tapauksissa se on hyvinkin selkeä. Selkeä, että halutaan vaikka lisää asiakkaita, halutaan lisää tunnettavuutta. Niin sehän näkyy heti siinä, että jos me saadaan lisää asiakkaita. Niin joo. Tämä kuva näkyy vähän huonosti, mutta sekin löytyy sieltä työkirjasta tarkemmin. Siihen on tosiaan mietitty vähän justin, että mitä vaikutuksia, mitä mittareita. Eli vaikka
Tuossa nyt on yksi mittari, mikä on mainittu, on henkilöstö. Tyytyväisempi henkilöstö. Ja jos miettii sitä prosessia, niin se prosessin sujuvuus on yksi mittari. Se voi olla vastaajat, kesto, tehokkuus. Eli miettiä tosiaan jotakin konkreettista, millä sitä lähdetään miettimään. Ja kannattaa aina rajata ja selkeyttää. Ei kannata haukata liian isoa palasta kerrallaan. Sen takia nuo mittarit on tosi näppäriä tässä. Ja tosiaan ne tavoitteet, tekemiset miettiä. Ja mä, että millä sitä voi. Nämä on vain yksi esimerkki, voi olla hyvinkin paljon erilaisia. Ja tosiaan nämä auttaa sisäistään sitä tekemistä. Ja toisaalta me pysytään siinä tavoitteessa, me pysytään kiinni sen meidän ideassa, että mitä me oikeasti halutaan tehdä. Tuossa on, seuraavassa on tuommoinen yksi esimerkki noista mittareista. Eli tehtiin tuonne Ylivieskan kirjastoon palvelumuotoilua. Heille oli tullut lainausautomaatti ja he halusivat enemmän käyttöä sille lainausautomaatille. Ja sitten, että he halusivat ehkä siirtää sitä henkilökunnan osaamista semmoisiin tehtäviin, missä sitä oikeasti tarvittiin. Eli haettiin myös tämmöistä automaatiota siihen toimintaan. Haettiin ehkä tämmöisen perinteisen asiakaspalvelun ja sen osaamisen siirtämistä, vaikka niin kuin tiedonhakuun, mikä on olennainen osa kirjastomaailmaa. Niin siellä sitten tehtiin heidän kanssa palvelukonsepti, eli tämmöinen palvelukokonaisuus, johon kuuluu sitten vähän sisätiloja uusintaa ja tämmöistä. Niin tästä oli selkeä mittari, että kun meillä on lainausautomaatti, niin siitä saadaan hyvin vaikka viikkotasolla se, että minkä verran aineistoa lainataan sillä ja minkä verran lainataan aineistoa sen asiakaspalvelutiskin kautta. Niin siinä oli selkeä mittari, että otetaan ne lainamäärät, seurataan sitä, että miten nämä meidän muutokset, mitä me tehtiin palvelumuotoilulla, näkyy sitten käytännössä. Eli siinä saatiin ihan niin kuin tämmöistä lukua selkeästi. Myös muita mittareita oli, mutta tämä oli hyvinkin, hyvin selkeä esimerkki siitä, että vaikka puhutaan palvelumuotoilussa, niin sen mittarin ei välttämättä tarvitse aina olla kovinkaan hankala. Sehän voi, jos miettii vaikka nettisivuja, niin se voi olla, jos seurataan kävijämääriä, niin vaikka kävijämäärien lisääntyminen ja se, että kauanko ne viihtyy meidän nettisivuilla. Eli voi olla hyvinkin tämmöisiä selkeitä ne mittarit sitten. Tai sitten vähän laajemmalla skaalalla mitattuna se, että me saadaan uusia työkaluja siihen kehittämiseen. Meidän kehittäminen nopeutuu, palveluiden testaaminen nopeutuu. Ja jotkut vaikutukset tulee viiveellä ja jotkut tulee niin kuin tässä tapauksessa hyvinkin nopeasti näkyville. Puhuin siitä, että se on systemaattinen, niin tässä on tämmöinen kuin tuplatimantti. Tämä on varmaan se yleisin malli, millä pystytään kuvaamaan palvelumuotoiluprosessia ja sitä, miltä se näyttää. Eli siinä on tutkivaihe, määritä ja ymmärrä, sitten on tämmöinen kehitä ja toimita vaihe. Ja tuo ensimmäinen puolisko on aika lailla semmoista kysymistä, kuuntelua, tiedonhakua, sen tiedon muokkaamista siihen muotoon, että me voidaan lähteä kehittämään sitten sen asiakasymmärryksen pohjalta. Ja sitten tämä toinen puolisko on tosiaan enemmän semmoista kehittämistä, tehdä niitä prototyyppejä, testataan. Ja sitten saadaan ne meidän ajatukset sanoitettua, konkretisoitua sitä, että me saadaan jonkunlainen palvelu, mikä me otetaan sitten käyttöön. Ja tämä on tosiaan ollut hyvinkin pitkään käytössä tämä tuplatimanttimalli. Eli se on tämmöisen kuin British Design Councilin aikanaan suunnittelema. Ja tästä nyt on hyvinkin paljon erilaisia versioita, mutta tämä on se käytetyin. Että kaikki yleensä tekee vähän oman näköisensä. Mutta kun meillä on tietty selkeä prosessi, mitä me pystytään seuraamaan, niin pystytään aina katsoa, että missä me ollaan menossa ja mitä me ollaan saatu aikaan, mitä meidän pitäisi vielä saada tehtyä. Ja tuossa on nuo nuolet kuvaa sitä iteraatiota, että kun vaikka meillä on systemaattinen malli, niin me voidaan aina palata vaikka tuossa kehitevaiheessa, kun ollaan ideoimassa, niin takaisin tuonne tutkivaiheeseen, niin hakee lisää tietoa, hakee lisää sitä ymmärrystä siihen tekemiseen. Ja niin kuin sanoin, niin on tosi semmoinen joustava
ketterä malli. Eli se voi olla, että haetaan jostakin tietoa ja pyöräytetään sitten koko systeemiin. Mutta meillä on aina se tavoite, mistä me lähdetään liikkeelle, ja lopputuotos on jotakin konkreettista, vaikka puhutaan palveluista ja ideoinnista. Tämä on hyvä apu, kun lähtee tekemään palvelumuotoilua. Ja kuten kaikissa tekemisessä, on se sitten palvelumuotoilua tai joku projekti, niin ne eteneminen ja mielialat vaihtelee hyvinkin paljon. Yleensä lähdetään aina innostuneena liikkeelle, kaikki on mahtavaa ja kaikki toimii. Jossakin vaiheessa tulee se todellisuus, varsinkin jos tekee palvelumuotoilua oman työn ohessa, että ei millään niin kuin ehdi tekemään kaikkea. Ja jos sitten tulee tämä energisyys, ja taas päästään sitten tänne turhautumiseen. Ja hoksaaminen on se yleensä se, missä sitten kaikki kirkastuu. Ja ne voi tulla aika erikoisissa ympyröissä ne hoksaamiset, että tehtiin niitä konseptia. Ja olin sitä mieltä, että sitä puuttuu jotakin, että se ei ole semmoinen, että me vielä luovuttaisiin sitä asiakkaalle, kun se tarttii jotakin. Mietiä ja ajatukset junnasia. Sitten oli yksi ilta nukuttamassa muksuja, istuin pimeässä ja hiljaisuudessa ja ei ollut mitään ylimääräistä häiriötekijää siinä. Niin sai semmoisen aha-elämyksen, että tämä siitä puuttui. Niin sitten piti lähteä hirveällä kiireellä kirjoittaa ideat ylös. Eli se aina tulee se hoksaaminen, niin se tulee tuossa palvelumuotoilussakin. Että jos tuntuu, että se ei lähde liikkeelle, niin kyllä se aina sieltä tulee. Ja takaan sen, että se innostus kyllä sitten aina jatkuu sen jälkeen. Ja niin kuin näette siitä timantista, niin se tutkivaihe on se ensimmäinen. Hän näkyy huonosti nuo kuvat, mutta saatte sen käsityksen, mitä sinä niin kuin käytännössä tein. Ja nimensä mukaisesti haetaan sitä tietoa, haetaan sitä ymmärrystä. Ja me halutaan tietää, ketä meidän käyttäjät on. Ehkä nähdään niitä mahdollisuuksia paremmin. Ja toisaalta me saadaan ehkä palveluntarjoajan roolissa se selville, että mitä resursseja meillä on siihen tekemiseen, mitä tavoitteita meillä on. Ja toisaalta saadaan selville, että pystytäänkö me tekemään itse sitä, tarvitaanko me enempi apua sitten vai otetaanko vaikka sparrausta. Sparrausta sitten siihen. Ja se tieto, mitä me kerätään, niin se voi olla käyttäjätietoa, asiakastietoa, markkinatietoa, organisaatiotietoa, toimialatietoa, kaikenlaista tietoa, mistä meille on hyötyä. Ja haetaan tosiaan mahdollisimman monipuolista tietoa. Ja se, että kun meillä on kokonaisvaltainen näkemys siitä, mitä me ollaan tekemässä, niin me saadaan semmoinen syvällinen ymmärrys aikaiseksi. Ja tuossa nyt on muutamia laitettu, eli siellä on tuossa vasemmassa reunassa on haastattelut ja havainnoinnit. Tosi helppo ja hyvä työkalu siihen tekemiseen. Että me, kun puhutaan palvelumuotoilusta, niin halutaan just sitä laadullista tietoa. Että jos meillä on asiakaskyselyitä tai muita tilastotietoja, niin sitten vaikka haastatellaan näissä asiakkaita lisää. Ja sitten on tämmöinen desk research, eli se on vähän niin kuin pöytälaatikkotutkimus. Joku kerran totesi, että se on niin kuin googlettamista, mutta se, että haetaan sitä tietoa, haetaan sitä ymmärrystä. Sitten on tuommoista benchmarkkausta, eli vertaisarviointia. Katsotaan, minkälaisia palveluita on jo maailmalla. Voidaanko me oppia niistä jotakin, saada vähän ideoita. Ja sitten on tuossa luotain, mistä mulla onkin kuva tuossa tulossa. Mutta se on taas tämmöinen visualisointi sitä palvelusta. Joo, ja jos ei tosiaan tuo kuva näy, niin tuli hyvä vinkki, että suurentakaa se isommaksi, että se näkyy siinä koko ruudulla sitten tuo esitys. Ja trenditutkimukset on aina hyviä. Nyt Sitra vasta julkaisi vuoden alussa megatrendejä, eli vähän sitä, että mihin maailma on menossa, mikä on se, mihin asiakkaat kiinnittää huomiota, niin niitä on aina hyvä seurata. Ja tässä on tosiaan tärkeää varmistaa se, että lähdetään liikkeelle sillä tiedolla, ei olettamuksilla. Että meillä voi olla olettamuksia meidän asiakkaista, me voidaan tietää jo jotakin, mutta varmistetaan se sillä tiedolla. Ja jos miettii palvelumuotoilun kriittisiä pisteitä, niin tämä on varmaan yksi semmoinen tämä tutkivaihe. Eli jos sen tekee huonosti tai väärin, niin se tulee näkymään siinä, että me kehitetään sitten niitä vääriä asioita.
Tässä tosiaan tutustutaan tutkimuskohteeseen, kerätään tietoa sen suunnittelun kartoittamiseksi. Ja tosiaan tehdään tätä sen takia, että kun kysytään ihmisiltä tai asiakkailta, että no mitä te tarvitte, niin se, että mitä ihmiset sanoo ja mitä ne tekee, ne on ihan eri asiat. Niin halutaan varmistaa se, että me varmasti tehdään niitä oikea asiat. Palveluntarjoajan tavoitteiden asettamisesta. Joo. Eli tosiaan tuli tuonne chattiin kysymys, että avata tuota palveluntarjoajan tavoitteiden asettamista. Että joissakin tapauksessa voi olla palveluntarjoajalla selkeä tavoite, mitä lähdetään tekemään. Että jos vaikka, no otetaan se Ylivieskan kirjastoesimerkki. Niin siinähän oli selkeä tavoite, että he halusivat lisää käyttäjille lainausautomaatille. Niin siinähän oli selkeä tavoite tosin sekin. Eli sitten sen prosessin aikana meillä tuli lisää tavoitteita, mutta heillä oli heti selkeä näkemys, mitä he haluavat tehdä. Ja toinen esimerkki voisi olla, että jos vaikka tehtäisiin ideointityöpaja, niin siinä voisi olla se tavoite, että halutaan saadaan uusia ideoita, mutta meillä ei ole sen tarkemmin määritelty, että mitä ne. Ja monesti on aloitettu palvelumuotoilu sillä, että meillä on ensimmäinen yhteinen tapaaminen. Lähdetään purkamaan sitä tilannetta, katsoen, että mihin tarvitaan apua, mikä voisi se tavoite olla. Ja se voi olla, että se tavoite muuttuu siinä matkan varrella tai se täydentyy. En tiedä, auttako yhtään, mutta mietitään vähän, että mitä me lähdetään tekemään ja mitä voimavaroja meillä siihen tekemiseen on. Eli vähän vaikka sellaista alkukartoitusta, jos ei ole ihan varma, että mitä lähtisi tekemään. Ja tuossa on taas tutkivaiheesta kuvia. Eli siellä on ihan tämmöinen benchmarkkaus, jolla on tehty se kuvamuodossa. Eli siinä on haettu vähän ideoita meiltä ja muualta. Että mitä on jo tehty, saataisiko niistä ideaa? Tämmöistä siinä. Ja sitten, niin kuin sanoin, sitä visualisointia, niin mindmapit, tämmöiset ajatuskartat toimii tosi hyvin. Eli siellä on lähdetty, tämä ehkä menee tuohon edelliseen kysymykseen, eli tuohon tavoitteiden asettamiseen, niin tehtiin ihan tämmöistä mindmappia, että mitä lähdetään tekemään. Ja sitten tuossa on haastattelu- ja havainnoinnin tuloksia. Eli tehtiin haastatteluja ja kysyttiin ihmisiltä, että miten he käyttävät sitä palvelua. Ja mitä tiloja käytetään tässä tapauksessa. Niin aika moni sanoi, että käytetään hyvin kaikkia tiloja, mutta sitten kun havainnoit ja katsot, että mitä ihmiset oikeasti tekee, niin niillä oli tietyt alueet, mitä käytettiin jatkuvasti ja jotkut alueet, mitä ei käytetty ollenkaan. Ja sitten on postitlappuja, jotka on tosi hyviä tässä tutkivaiheessa. Lähdetään miettimään sitä tekemistä, ehkä luokittelen tietoa, niin nämä toimii hyvin. Ihmiset tykkää käyttää postitlappuja, koska ne on helppoja ja niitä pystyy siirtelemään. Ja ne on yleensä palvelumuotoilijan paras ystävä, no postitlappuja. Sitten kuva luotaimesta, eli siinä on vaan käyty läpi sitä palvelun nykytilaa. Eli minkälainen se on nyt, minkälainen se palvelukokemus oli. Ja minkälaisia tunnetiloja taas tuli. Eli aina ne tunnetilat mukaan siihen sitten. Ja sitten kun me ollaan tehty se tutkivaihe, niin meillä olisi määritä ja ymmärrä. Eli lähdetään viemään sitä meidän tuplatimanttia eteenpäin. Eli ollaan siinä ensimmäisen puoliskon toisessa osassa periaatteessa. Eli nyt kun me ollaan hirveästi kerätty tietoa siinä tutkivaiheessa, niin me otetaan se tietohyötykäyttö. Aletaan työstää sitä tietoa. Eli me analysoidaan, visualisoidaan, käydään läpi sitä, mitä se on. Päivitetään niitä meidän tavoitteita. Jos vielä tuossa tutkivaiheessa se ei ollut ihan ne palveluntarjoajan tavoitteet vaikka selkeät, niin katsotaan, saadaanko tämän tiedon pohjalta vielä selkeämmäksi niitä tavoitteita. Ja
mietitään niitä mittareita vielä tässäkin vaiheessa. Eli onko meillä sopivat mittarit, tarvitaanko lisää mittareita. Ja sitten lähdetään sen tiedon. Ja sitten kun ollaan saatu sitä syvällisempää ymmärrystä, ei pelkästään sitä määrällistä tietoa, eli ei pelkästään asiakaskyselyitä, niin lähdetään sitten sen tiedon pohjalta kehittää ja ideoimaan. Ja edelleen muistutuksena, niin kuin sanoin, niin aina hakkee lisää tietoa tarvittaessa. Jos tuntuu, että me ei ymmärretä ihan tarpeeksi tai tulee tenkkapoo, niin haetaan lisää tietoa. Ja tässä määritä ja ymmärrä vaiheessa on hirmu paljon hyviä työkaluja. Ja sillä voi tehdä käyttäjäpersonaa, eli astutaan asiakkaan kenkiin ja katsotaan, minkälaisia he oikeasti on, mitkä asiat heille on tärkeitä. Sitten voi tehdä sidosryhmäkarttaa. Ja tämä on nyt sillä, että voi vaikka kartoittaa yhteistyökumppaneita. Voidaan kartoittaa sen palvelun rakennetta, että laitetaan se palvelu siihen ja katsotaan, mitä kaikkia osapuolia sen palvelun tuottamiseen tarvitaan. Palvelupolut on hyviä, eli tämmöisiä käydään läpi niin kuin asiakkaan näkökulmasta sitä palvelun käyttämistä. Ja sitten erilaiset kartat, empatiakarttaa, vastaavia, asiakasarvokarttaa. Eli kaikki tässä vaiheessa käytetyt työkalut on aika lailla semmoisia visualisoivia, palvelun mallintamiseen sopivia. Eli käydään sitä tietoa läpi ja tehdään se semmoisen konkreettisen muotoon, että sitä oikeasti on hyötyä. Ja tuohon seuraavaksi on kerännyt jonkun verran noita esimerkkejä taas, mitä voi olla. Itse erityisesti tykkään tästä vaiheesta, kun pääsee käymään kunnolla sitä tietoa läpi ja katson, että mitä kaikkea siitä löytyy. Ja taas voi lähteä ihan tämmöisestä rautalankaversiosta, luonnostelusta liikkeelle, ja itse suosittelenkin sitä, että lähtee aina liikkeelle semmoisesta kynäpaperiversiosta. Että aika paljon ollaan totuttu käyttää läppäriä ja tietokonetta ja vastaavaa, mutta kun otetaan kynä ja paperi, niin se myös vaikuttaa siihen, että meidän ideointi ehkä lähtee paremmin liikkeelle, kun on kynä ja paperia. Ja tässä on kuvassa, siinä on tehty käyttäjäpersonia ja heidän palvelupolut on sitten vertailun alla. Eli ollaan katsottu, että no, meillä on tämmöinen käyttäjäpersona, se toimii tällä tavalla. Miten tämä toinen käyttäjäpersona toimii? Miten he eroaa? Mitä meidän palvelussa pitää olla, että me osataan vastata kaikkien näiden ihmisten tarpeisiin? Ja tuossa on yksi esimerkki käyttäjäpersonista. Käyttäjäpersonia ei kannata tehdä liikaa, eli semmoinen 7 on hyvä. Eli käyttäjäpersonat on tämmöisiä arkityyppejä meidän asiakkaista. Eli katsotaan, minkälaiset ihmiset meidän palveluita käyttää, ja tehdään heistä sitten käyttäjäpersonat. Ja nämä on tosiaan mahdollisimman niin kuin todenmukaisia nämä käyttäjäpersonat. Ei tehdä stereotyyppisiä, vaan mahdollisimman niin kuin todenmukaisia. Ja käyttäjäpersonat on sillä lailla, että ne pitäisi aina niin kuin pohjautua siihen tietoon, mitä meillä on. Eli vaikka oltaisiin tehty niitä haastatteluja ja havainnointia, niin niiden pohjalta voitaisiin tehdä meille käyttäjäpersonia. Ja niihin tosiaan kerätään noihin käyttäjäpersoniin sitten aika lailla kaikkea tietoa meidän asiakkaasta. Minkälainen heidän arki on, minkälainen perhesuhde on, mitkä asiat on tärkeitä, mitä arvostaa palveluissa. Tuolla on yksi esimerkki käyttäjäpersonasta, eli se on tämmöinen järjestelijä. Eli me tykätään jakaa meidän käyttäjät sen toiminnan mukaan. Eli on tietyllä tavalla toimivia ihmisiä, ja tässä on järjestelijä, joka on hyvinkin analyyttinen. Ja me pystytään heti miettimään tätä järjestelijää, että okei, se on analyyttinen, sillä ei kannata korostaa vaikka liikaa tämmöistä tunnepohjaista tietoa, vaan se tarvii semmoista kunnon faktatietoa. Ja tuohon on koottu erilaisia asioita, mitä ollaan havaittu sitten siitä meidän järjestelijästä, miten hän toimii. Ja voi olla ihan tämmöinen pelkistetty versio tai ihan tarinamuodossa voi kirjoittaa
Näitä käytetään hyvinkin paljon, näitä käyttäjäpersoonia. Joskus kuulee termiä asiakaspersona tai ostopersona, mutta näistä puhutaan kuitenkin. Ja tuossa on empatiakartta, eli se on tämmöinen niin kuin nelikenttä, mihin kerätään näitä asiakkaan tuntemuksia sen palvelun käyttämisestä. Eli tässä versiossa on tämä meidän järjestelijä ja on katsottu hänen näkemyksiä ja kokemuksia sitä palvelun käyttämisestä. Eli siihen tulee tämmöiset, kun ajattelee ja tuntee, kuulee, näkee, sanoo ja tekee. Ja sitten näistä saadaan kerättyä ne kipupisteet ja onnistumiset. Niin kuin sanoin, niin tuo meidän järjestelijä on analyyttinen, niin sitten siinä oli tietyt kipupisteet, mitkä vaikuttaa siihen, että hän ei käytä sitä palvelua enää uudestaan. Ja selkeät asiat, mitkä hänelle on tärkeitä, ne voidaan katsoa, että ne pitää saada siihen meidän tekemiseen mukaan sitten. Ja sitten on palvelupolku, eli taas visuaalinen työkalu, tämmöinen mallintamistyökalu. Ja tässä on noista käyttäjäperhonista otettu tuo ryhmäytyjä, ja siinä on hänen polkunsa sen palvelun käyttämisessä. Ja palvelupolku kannattaa tehdä sillä, että jakaa sen siihen ennen vaiheeseen, palvelun aikana ja palvelun jälkeen vaiheessa. Eli nähdään, että mitä tämä tekee ennen. Että käyköhän vaikka katsoa yrityksen nettisivut ja sitten palvelun aikana, miten toimii siinä. Ja toisaalta tuonne jälkevaiheeseen voidaan laittaa myös se, että mitä me voidaan tarjota tälle asiakkaalle sitten jälkikäteen. Jos miettii vaikka jotain matkailupalvelua, niin siellähän voi olla, että on valokuvaaja ottamassa kuvia, niin sitten tuonne jälkeen vaiheeseen voidaan laittaa kuva sinne asiakkaalle menemään, että kiitos kun käytit meidän palveluita, tulethan uudestaan. Ja voi mainostaa niitä meidän palveluita vähän eri tavalla, että ei ole niin selkeästi mainos, kun asiakas saa vaikka sen kuvan sinne. Eli tämmöisiä markkinointihommia voidaan miettiä tuohon palvelupolkuunkin. Ja siinä työkirjassa tosiaan on joitakin noita mallipohjia, mitä voitte katsoa, että mitä ne sisältää, niin ne auttaa sitten siihen tiedon työstämiseen. Tämmöisiä kuuluu tähän määritä ja ymmärrä vaiheeseen. Ja tosiaan taas haetaan sitä asiakasymmärrystä, että saadaan sitten tieto semmoisen muotoon, että siitä oikeasti on hyötyä, että kun saadaan hirveän paljon erilaista tietoa, mutta ei pystytä oikein hyödyntämään mihinkään sitä, niin tämä on semmoinen vaihe, missä saadaan se tieto siihen muotoon, että siitä oikeasti on hyötyä. Ja sitten on se kehitävaihe, eli ollaan nyt päästy sinne tuplatimantin viimeiselle puoliskolle. Ja siellä lähdetään ideoimaan. Eli tämä on sitä, miksi ihan hyppelee minun esitys nyt? Lähdetään ideoimaan sitä palvelua sitten. Eli kehittämistä ja testaamista ja tämmöistä. Ja tämän pitäisi nyt olla hauskaa, mutta tavoitteellista, että me käytetään nyt niitä luovia menetelmiä, mitä tulee sieltä muotoilusta, niin hyödynnetään niitä tässä sitten apuna. Eli tosiaan niin kuin sanoin, niin ideointia, innovointia, prototyyppejä, tehdään jonkunlaista mallinnusta siitä palvelusta, että miltä se tulee näyttämään, minkälainen se voisi olla, ja testataan. Ja haetaan sitä konkretisointia, katsotaan minkälainen se on sitten käytännössä. Meillä voi olla hirveän paljon hyviä ideoita, niin meidän pitäisi ne ideat saada koottua konkreettiseksi semmoiseksi, että siitä oikeasti on hyötyä. Ja nyt lähdetään hyödyntämään sitä tietoa, mitä ollaan kerätty, ja sitä määritä ja ymmärrä vaiheessa luotua visualisointia. Eli otetaan vaikka se käyttäjäpersona ja lähdetään sille käyttäjäpersonalle ideoimaan semmoista hyvää palvelua, mikä hänelle voisi toimia. Ja tosiaan koko prosessin ajan, kun tehdään palvelumuotoilla, niin syntyy niitä ideoita. Niin ne kannattaa kirjoittaa ylös heti siinä vaiheessa, kun saa niitä ideoita. Vaikka ei ole vielä kerätty tarpeeksi ymmärrystä eikä visualisoitu sitä aineistoa tarpeeksi, niin kuitenkin sitten otetaan ne ideat ylös, mitä syntyy siinä matkan varrella. Ja tässä työkirjassa teille on kerätty muutamia tämmöisiä ideointityökaluja. Ja sitten toisaalta myös ideoinnin arvottamiseen.
Eli lähdetään yleensä liikkeelle sitä, että saadaan mahdollisimman paljon erilaisia ideoita. Eli nyt määrä korvaa sen laadun. Ja sitten kun meillä on tarpeeksi niitä ideoita, niin sitten lähdetään käymään niitä läpi ja arvottamaan. Eli siinä on tämmöinen Lotus Blossom. Ja se on ihan hyvä semmoinen helppo työkalu, mutta se on hyvinkin semmoinen konkreettinen työkalu lähteä ideoimaan. Ja sitten on tämmöinen kuusi hattua, eli se on vähän jo ehkä hankalampi, mutta ihan hyvä silleen, että niin kuin sanoin, niin yleensä aina tulee ajateltua tietyllä tavalla, niin sama on tässä kehittämisessä ja ideoinnissa. Niin kun on vähän erilaisia tapoja lähestyä asioita, niin se auttaa siihen erilaisten näkökulmien valitsemiseen. Ja sitten tämmöisiä kuinka voisimme kysymyksiä, mitkä sitten auttaa keskittymään siihen tekemiseen ja ehkä muodostaa sen ratkaisun löytämisen helpommaksi, kun meillä on selkeä kysymys, millä me lähdetään viemään sitä eteenpäin. No tosiaan kehitävaiheessa on siihen olemassa satoja erilaisia ideointityökaluja, niin kannattaa varata aikaa siihen, että kokeilee niitä erilaisia työkaluja. Tässä on muutama teille tosiaan on. Ja kannattaa yhdistellä noita ideointityökaluja. Kannattaa olla semmoisia luovia työkaluja, ehkä vähän hassuttelevia työkaluja, mutta myös semmoisia analyyttisia työkaluja, joita käyttää siinä ideoinnissa. Sillä lailla saa mahdollisimman paljon erilaisia ideointeja. Ja nuo työkalut, mitä tuossa on, niin pystyy tekemään yksin periaatteessa tai sitten vähän isommalla porukalla. Ja kun lähdetään miettimään sitä ratkaisua, mikä se palvelu on, tai kehittämään sitä palvelua tämän ideoinnin avulla, niin kannattaa aina miettiä se, että mikä se tämänhetkinen tilanne on, mitä me pystytään tarjoamaan nyt ratkaisuksi, ja toisaalta myös sitä tulevaisuutta. Että palvelumuotoiluun kuuluu olennaisesti se tulevaisuuden hakeminen, se, että mitä tehdään tulevaisuudessa, niin aina miettiä se, että okei, tämä ei ehkä toimi tämä meidän idea nyt, mutta se voisi olla sellainen tulevaisuuden palvelu, mikä otetaan vähän ajan päästä käyttöön esimerkiksi. Ja tuossa nyt on vähän tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä taas. Eli tuossa oli niitä, kuinka voisimme, miten voisimme kysymyksiä. Niin siihen lainausautomaattikeissiin oli tämmöinen, että miten tai kuinka voisimme lisätä lainausautomaatin käyttöä, joka mahdollistaisi henkilökunnan resurssien ohjaamisen muihin tehtäviin. Eli hyvin, hyvin selkeä semmoinen pohdiskeleva kysymys. Ja sen pohjalta lähdettiin sitten tekemään tuommoista ideointia, mikä näkyy tuossa kuvassa kanssa. Ja sitten tuolla on keskellä on tämmöinen se Lotus Blossom, eli se on tosiaan tämmöinen 8x8 tyylinen ratkaisu. Eli siinä haetaan mahdollisimman paljon erilaisia ideoita. Ja sitten on tämmöistä mindmappäystä, luonnostelua, ihan taas postitlappuja, kynää ja paperia, mahdollisimman helppoa ajatusta tai ajattelua, kehittämistä. Ja sitten on leikoista, eli siinä on konkretisointu sitä tilaa, koska oli hirmu hankala niin kuin pohjapiirroksen kautta lähteä tekemään muutoksia ja toisaalta ei nyt voitu mennä siihen tilaan siirtelemään huonekaluja kesken asiakaspalvelupäivän, niin tarvittiin jotakin konkreettista, millä pystyttiin näyttämään se sitten toteen. Ja ensin kokeiltiin itse ja sitten otettiin myös työntekijöitä mukaan ja katsottiin leikojen kautta, että minkälainen se prototyyppi voisi olla. Ja tosiaan niin kuin näette, niin kun lähtee ideoimaan ja tekemään sitä prototyyppiä tai mallintaa sitä palvelua, niin se voi olla ihan tämmöinen kevyt versio. Sitten on ihan julistetta tuossa, että kun lähdetään miettimään, että miltä se sitten näyttää se valmis palvelu, niin se voi olla joku tämmöinen visuaalinen muoto, että se on meille helppo nähdä, mutta myös sille asiakkaalle, että kun kysytään asiakkaan mielipidettä, kun meillä on jotain konkreettista, se on aina helpompi sitten sen asiakkaankin vastata siihen. Ja sitten on tuolla ideointia, eli ihan tämmöistä isommalla porukalla tehtyä ideointia lähdetty liikkeelle. Sillä mahdollisimman paljon ideoita lyhyessäkin ajassa, ja sen jälkeen otettiin
otettiin niiden arvottamista. Taas käytettiin sitä liikennevaloa, mikä tuossa on. Eli annetaan punainen valo semmoisille, jotka ei toimi. On ihan hyviä, mutta ei toimi vielä. Keltaiset oli tämmöisiä ehkä ideoita. Ja vihreät oli semmoisia, mitkä toimi parhaiten. Ja tehtiin se äänestämällä, että kaikki pystyi laittamaan sitten omaa tuota merkintää sinne. Saatiin vähän sitten jaoteltua niitä. Ja niitä lähdettiin sitten niitä vihreitä ideoita miettimään, että miten niistä saa kokonaisuuden aikaiseksi. Eli tosiaan lähdetään ideoimaan ja konkretisoimaan. Ja se, vaikka sitä tehdään sitä konkretisointia, niin se ei missään nimessä tarkoita, että se pitäisi olla niin kuin viimeisen päälle valmis. Vaan se, että meillä on jonkunlainen prototyyppi, jollakin tavalla ollaan sanotettu ne ideat ja tiedetään, että miltä ne voisi näyttää. Ja sen jälkeen aletaan niitä vasta työstään eteenpäin. Tosiaan, niin kuin sanoin, niin haetaan mahdollisimman paljon erilaisia ideoita, ja niistä arvotetaan sitten ne, mitä lähdetään viemään eteenpäin. Kaikkia ideoita ei missään nimessä kannata eikä koskaan ehdikään viedä eteenpäin. Ja rohkeasti haetaan vaan erilaisia ideoita ja niistä sitten eteenpäin. Ja sitten me ollaan päässyt tänne viimeiseen vaiheeseen. Me ollaan sen tuplatimatin ihan siellä loppupäässä. Ja tämä on nyt toimintavaihe, eli se on se ideasta konkretiaan. Eli kun äsken ideoitiin ihan innokkaasti ja saatiin hirveästi ideoita, niin nyt meidän pitää saada ne ideat vietyä käytäntöön. Että aika usein meillä on hirveän paljon hyviä ideoita, mutta sitten se konkretisointi, se käyttöönotto jää vähän heikoksi. Niin nyt yritetään ehkäistä sitä, että ne ideat ei jää sinne pöytälaatikkoon. Eli tosiaan kokonaisuuksia. Ja jatkojalostetaan, visualisoijan, konkretisoijan. Ja niin kuin sanoin, niin se jalkauttaminen, miten me saadaan ne ideat osaksi arkea, miten ne saadaan käytännön toimintaan mukaan. Ja taas mielellään monta kertaa testataan ennen kuin jalkautetaan, koska se on tässä vaiheessa paljon edullisempaa testata, kun ottaa sitten vaikka palvelu pois markkinoilta, kun se on jonkun aikaa ollut siellä, että se on todettu, että se ei olekaan semmoinen, mitä asiakkaat tarvitsevat. Testausta edelleen. Ja ei koskaan kannata tehdä ihan yksin kaikkea, kysyä kommentteja, pyydä apua. Se voi olla asiakkailta, se voi olla asiantuntijoilta, se voi olla muilta vaikka yrittäjiltä. Ja miettiä aina se hyöty, että se voi olla meistä tosi toimiva idea, mitä me lähdetään viemään eteenpäin, mutta onko siitä hyötyä asiakkaalle, tarviiko se asiakas johonkin sitä. Niin aina miettiä sitä sitten. Ja tuossa on nyt muutamia tuommoisia mahdollisia työkaluja, mitä voi käyttää. Ja itse suosin ainakin tuota roadmappia, eli semmoista tiekarttaa, eli se aikataulutus, että miten ne ideat otetaan käyttöön ja kuka niitä lähtee viemään eteenpäin. Konseptithan on aina toimivia, eli tämmöiset palvelukokonaisuudet, niissä käydään läpi, että mikä se palvelu on. Kirjoitetaan ehkä auki se. Katsotaan, kelle se on suunnattu, kuka se meidän käyttäjäpersona on. Voidaan vaikka yhdistää se määritä ja ymmärrä vaiheessa tehty käyttäjäpersona tässä kohdassa siihen konseptiin. Että meillä on semmoinen kättä pitempää, että kuka se oli se meidän asiakas. Ja sitten katsotaan, että no mitä me palveluntarjoajan roolissa joudutaan tekemään, että me saadaan se palvelu toimimaan. Mitkä ne resurssit on, mitä siihen tekemiseen tarvitaan. Eli lähdetään kartoittamaan niin kuin tällaista. Ja sitten voi tehdä markkinointikelloja, suunnittelukelloja, tämmöisiä aikataulutuksia niihin ideoihin. Eli hyvinkin paljon erilaisia tapoja konkretisoida sitä. Ja sitä, että miten se saadaan niin kuin tuota, oikeasti jalkautettua se idea. Ja niin kuin olette huomannut, niin palvelumuotoilu on siinä hyvä, että kun me tehtiin vaikka siellä määritä ja ymmärrä vaiheessa niitä käyttäjäpersonia ja palvelupolkuja, niin me voidaan linkittää kaikki ne työkalut näihin. Kun tehdään se konsepti, niin meillä on se asiakas olemassa, meillä on se reitti, mitä asiakas käyttää, me saadaan niistä niitä tietoja ja pystytään sitä kautta sanottamaan tuota palvelua hyvin. Eli pystytään aina hyödyntämään niitä edellisen vaiheen tekemisiä hyvinkin ja palaamaan niihin ja katsomaan, että ai niin, tämä oli tämmöinen tämä meidän käyttäjä, sen palvelupolku on tämmöinen, se tarvitsee tämmöisiä asioita, niin me löydetään ne tiedot sieltä edellisestä vaiheesta ja aina voidaan iteratiivisesti eli toistojen kautta palata siihen vaiheeseen ja tarkistaa, että tarvitaanko me jotakin vielä.
Ja se, että mitä palvelumuotoiluprojektissa saadaan aikaiseksi, riippuu aina siitä, mitä ollaan tekemässä. Eli sit konkretian muoto voi vaihella. Että jos lähdettäisiin vaikka teidän kanssa, ketkä siellä linjoilla on, niin tekemään palvelumuotoilla, niin voisin kuvitella, että tulisi hyvin paljon erilaisia lopputuotoksia sitten aikaiseksi sitä palvelumuotoilusta. Että vaikka meillä on systemaattinen prosessi, meillä on tietyt työkalut tietyissä vaiheissa, mitä voidaan hyödyntää, niin se lopputuotos on aina kuitenkin yksilöllinen ja räätälöity. Ja niin kuin sanoin, niin vaikka tämä on nyt niin se viimeinen vaihe siitä tuplotiemantista, niin ja puhutaan konkretiasta, niin se ei tarkoita valmista, vaan se on mahdollisuus sanottaa sitä palvelua, kokeilla, testata ja sitten lanseeraa. Ja kun puhutaan palveluista ja asiakaslähtöisyydestä, niin sehän on jatkuvaa kehittämistä, että vaikka saadaan jotain nyt valmiiksi, niin meidän pitää seurata, että onko se semmoinen, että se on asiakkaille jatkossakin hyvä. Pätkiikö muilla? Tuli kommenttia. Joo, okei. Katsotaanpa, miten voidaan vähän korjata. Noin. Eli tuossa on vielä esimerkkejä sitä käytännöstä. Eli siellä on tehty tämmöinen roadmap, eli se tiekartta. Eli se on tämmöinen tosiaan niin kuin jalkauttamissuunnitelma. Eli siinä on laitettu vaiheet, mitä me tullaan tekemään, että me saadaan se idea, se muotoilukohde siihen mukaan. Ja siihen on merkitty se aika, missä ajassa me tehdään se. Myös se, että kuka sen tekee, on se vastuuhenkilö. Ja sitten on laitettu semmoisia vaaranpaikkoja, eli missä kohdassa on niitä kriittisiä pisteitä, että se oikeasti voi tökätä se jalkauttaminen siihen. Ja siinä on ihan tämmöinen visualisointi tehty. Ja aika useasti se kannattaa tehdä mahdollisimman ison muotoon ja laittaa sille vaikka johonkin kahvihuoneen seinälle, että se löytyy sieltä. Ja sitten on kuvia tuosta palvelukonseptista, eli miltä se on näyttänyt sitten. Eli on tämmöinen prototyyppi, sitten on tehty sitä visualisointia. Ja sitten on muutama kuva käytännössä, että miten sitä on sitten lähdetty viemään eteenpäin. Eli tässäkin tapauksessa niin annettiin tuossa, vaikka tehtiin palvelukonseptia, esitettiin ideoita, että minkälainen se pitäisi olla, niin sitten annetaan siihen sen verran tilaa, että se tilaaja pystyy jalkauttamaan ne ja tekemään siitä oman näköisensä. Eli tässä on tosiaan vähän muokattu sitä näkemystä, ja sitten tässäkin tapauksessa oli tiettyjä asioita, mitkä vaikutti esimerkiksi värien käyttöön, niin he tekivät sen näköisenä, kun he pystyivät. Ja sitten voi tehdä ihan tuommoisen perinteisen to-do-listauksen, eli mitä pitäisi tehdä seuraavaksi. Ihan selkeitä toimenpiteitä. Ja sitten on konkretisointi, eli juliste, viestintään liittyvää muotoilua tehty. Ja nämä on kaikki semmoisia, että ne on ideoita, ne ei ole niin kuin lyöty lukkoon, vaan ne antaa niitä näkemyksiä, minkälainen se voisi olla. Ja sitten se, joka lähtee sitä toteuttaa, niin toteuttaa sen aina oman näköisesti, mutta meiltä tulee niin kuin ideoita ja sitä palvelumuotoilusta tulee teille niitä ideoita, että mitä pitäisi tehdä. Mutta sitä aina se jalkauttaminen on semmoinen, että se pitäisi saada sovitettua siihen omaan tekemiseen. Ja jos tuntuu hankalalta niin saada ajatuksia liikkeelle, niin tämä ehkä on semmoinen lainaus, mikä sopii hyvin tuohon palvelumuotoilumaailmaan. Eli lähdetään korjaamaan, muotoilemaan pieniä asioita, tehdään pientä kehittämistä ja rakennetaan sitä kokonaisvaltaisuutta siinä. Että ei lähdetä
tekemään muotoilua muotoilun takia, vaan lähdetään tekemään oikeasti muutoksia, kehittämistä siihen. Lähdetään tekemään sitä asiakaslähtöisyyttä vielä tarkemmin. Joo, nyt olisi aikaa kysymyksille, keskustelulle, sille yhteenvedolle. Tuossa tulikin chattiin muutama kysymys. Olisiko vielä jotain, mitä te haluaisitte kysellä? Tuleeko ajatuksia? Rohkeasti vaan. Tässä on vähän sitten noita loppujuttuja myös siihen, että tosiaan saatte postitettuna, painettuna versiona sen työkirjan, niin pääsette tutkimaan sitä vielä tarkemmin sitä kautta. Joo, eli tuommoisen ideointityöpajaan liittyvä kysymys, eli miten saa kaikki ääni kuuluville. Eli sehän on aika paljon kiinni sitä työpajan tunnelmasta ja siitä fasilitaattorista, eli kuka vetää sen työpajan. Ja itse yleensä, tai kun me tehdään työpajoja, niin yhdistellään erilaisia työkaluja menetelmiä. Eli yleensä tehdään hiljaista ideointia ja sitten keskustelua. Eli kun tehdään hiljaista ideointia vaikka postit lapuille tai muulla tämmöisellä menetelmällä, niin me saadaan myös niiden hiljaisten äänet kuuluviin tai semmoisten, jotka tarvitsevat sitä miettimisaikaa siihen. Ja on tilanteita työpajossakin, että siellä on semmoisia, jos vaikka tehdään eri ryhmissä, niin sattuu semmoisia, jotka vie sitä, niin sitten aina voi rikkoa ne ryhmät ja jakaa porukkaa vaikka kesken työpajan toisiin ryhmiin, että saadaan sitten kaikille mahdollisuus ideoida. Joo, millä keinoin tietoa kerätään se tuplatimaatin tiedonkeruuvaihe? Eli siihenkin on olemassa erilaisia työkaluja, ja ne yleisimmät oli tosiaan ne haastattelut ja havainnoinnit. Mutta sitten esimerkiksi ne asiakaskyselyt, jos teette semmoisia, ne on hyviä, niistä saa jo tietoa. Sitten voi tehdä tämmöistä pöytälaatikkotutkimusta, eli haetaan sitä organisaatiotietoa ja vastaavaa. Ja mielellään ottaa useampi työkalu siinä tutkivaiheessa, että saa monipuolista tietoa. Ja on se sitten, vaikka tehdään se haastattelu, ja tehdään samalla sitä havainnointia. Niin kuin tuossa oli, niin ihmiset toimii hyvin eri tavalla, kun sitten heiltä kysytään, että jos kysytään vaikka, että kierrätätkö ja onko teillä kaikki kierrätysasiat kunnossa, niin aika moni haluaisi vastata, että kyllä. Mutta sitten voi olla, että se toiminta on ihan erilaista. Eli haastattelu ja havainnointi ja semmoista laadullista tietoa haetaan. Yleisesti ottaen kaikki mahdollinen tietoymmärrys on tutkivaiheessa hyvä. Joo. Tuon Sitran erätaukodialogityökalu tuolla tuli mainittua, niin se on ihan hyvä. Ja on tosiaan niin kuin fasilitointiin ja tämmöisiin työpajoihin, niin niihin löytyy erilaisia menetelmiä. Mutta yleensä itse ainakin tykkään yhdistellä sille, että on semmoista hiljaista omaa ideointia ja sitten on sitä keskustelua, niin silloin saadaan monipuolisesti niitä ajatuksia ylös. Okei. Okay. Kysymys. Jos aloittava yrittäjä halusi tehdä tietylle kohderyhmälle asiakaskyselyn, niin minkälaisia kysymyksiä olisi hyvä kysyä, ettei kuitenkaan paljastaisi kilpailijoille liikaa tuotteita ennen yrityksen toiminnan käynnistämistä? Okei. Okay. Mielenkiintoinen kysymys. Se vähän riippuu varmaan toimialasta ja keltä on kysymässä, mutta ehkä mahdollisimman yleisluontoisia
kysymyksiä, jos on pelkoa, että se menisi sitten kilpailijoille. Ja jos miettii palvelumuotoilua, niin varmaan justiin sitä, vaikka niitä palvelueleitä. Että jos meillä on tämmöinen tuote, niin millä me saataisiin sitä tuotteesta vaikka vielä parempi. Että sen tuotteen niin kuin yleisellä tasolla. Tai se, että haastattele, en tiedä kannattaako tehdä asiakaskyselyä, vai olisiko haastattelu parempi, saisiko haastattelemalla sitten paremmin tietoa, mutta yleisluontoiset kysymykset ehkä toimii, ja jos miettii palvelumuotoilla, niin meidän oma semmoinen tunne- ja arvoasiat. Eli tuossa oli toi empatiakartta esimerkiksi, niin siinähän oli justiin semmoisia teemoja, mitä voi vaikka haastattelussakin käyttää. Eli siinä oli just, että mitä se, jos asiakas käyttäisi vaikka tämmöistä palvelua tai tuotetta, niin siinä oli, että oli just niin se, että mitä se ajattelee ja tuntee, kun se käyttää tai sanoo ja tekee. Niin siinä saisi hyviä teemoja siihen haastatteluun tai kyselyyn. En tiedä, vastasinko. En oikein. Pitäisi vähän miettiä, että ja saada taustatietoja lisää, että minkälainen se olisi, mutta esimerkiksi tuommoiset voisi olla siihen. Ja sekin voisi olla, että seurailee sitä kohderyhmää, katsoo miten he käyttäytyy, jos saa semmoista tietoa ja tekee niitä käyttäjäpersoonia. Ja näistä saisi varmaan sitten myös siihen tietoa. Ja me nyt ainakin, kun silloin kun itse aloitettiin yritystä, niin tehtiin kyselyitä kohderyhmille ja se, että minkälaista. No kysyttiin, että minkälaista palvelua, mitä tulee mieleen, mitä olisi valmiit maksamaan siitä ja haluaisiko ostaa, millä tavalla, olisiko se projekti vai tuntihinnoittelu. Eli tämmöisiä aika yleisluontoisia kysymyksiä kysyttiin. Ja periaatteessa, jos on aloittava yrittäjä, niin sitähän voi lähteä työstämään sitä yritysideaakin tuon palvelumuotoilun tuplatimantin pohjalta, että tekee ne käyttäjäpersonat ja vastaavat. Joo, hyvä kommentti silleen, että on niin kuin esimerkiksi ELY-keskuksella on tuki- ja kehittämispalveluihin, ja sittenhän järjestetään erilaisia alkaville yrittäjille sparrauksia, että siellä on ihmiset samassa tilanteessa. Ja kun on vertaisryhmä, niin siltä vertaisryhmältäkin saa jo hyviä ideoita. Että ollaan jonkun verran vietty semmoisia ideointityöpajoja just aloittaville yrittäjille tai tämmöisille mikroyrittäjille, jotka toimii yleensä yksin, niin heille se vertaisryhmä on ollut tosi tärkeä, ja sitten on tehty prototyyppejä siitä palvelusta ja testattu sen ryhmän keskellä. Niin sillä tavallakin on saatu hyvää tietoa. Tullaanko muuta mieleen? Ja sitten tuossa työkirjan lopussa on vielä linkkejä. Siellä on palvelumuotoilukirjoja. Ja siellä on muitakin tuommoisia mielenkiintoisia hyödyllisiä linkkejä, niin kannattaa käydä niitä vilkaisemassa. Sieltä kyllä saa sitten myös tietoa lisää. Tullaanko vielä jotain mieleen? Hei, tässä Raisa Jim, voiko sanoa tähän väliin, jos joku vielä miettii kysymyksiä? Niin ensinnäkin kiitos Raisalle tosi paljon tästä esityksestä, ainakin itse opin taas uutta. Ja tämä on semmoinen aihe, että tähän kun syventyy aina, niin lähtee mielikuvitus liikkeelle. Ja siitä on tässä varmaan paljon kysymys, että aina pitää välillä pysähtyä ja miettiä, että tai vielä paremmin miettiä sitä, että mikä on se asiakkaan näkökulman tekemisen. Ja tosiaan, niin kuin tuossa Raisikin mainitsi, niin
tulkaa ihmeessä mukaan näihin seuraaviinkin webinaareihin. Viikon päästä on seuraava, se on nimeltään Älä häslää, ja samalla tavalla ilmoittautuminen kuin tähänkin. Mä laitan tuohon chat-ikkunaan vielä teille linkin kanssa tuohon työkirjaan, joka teille kyllä postitetaan myös, mutta laitan sen tuohon nyt, niin voin käydä tutkailemassa myös sitä. Voisiko vielä, onko Metsäkeskuksen puolelta herillä tai jollain muulla vielä tähän lisättävää? Täältä hostin puolesta kiitellään osallistumisesta webinaariin. Ja tosiaan muistutellaan, että tallenne linkki toimitetaan palautekyselyyhteydessä ensi viikon aikana. Ja muistakaa antaa palautetta ja sitten esittää myös toiveita tulevista koulutuksista. Pahoittelen tässä vaiheessa vielä äänenpätkimistä. Siinä tosiaan oli pientä teknistä murhetta, mutta toivottavasti saitte kaiken oleellisen irti. Ja jos jäi jotakin vielä, niin toki kysymyksiin vastaillaan sitten jälkikäteen myöskin, niin voi laittaa kysymyksiä vielä, jos jäi jotakin epäselväksi. Mutta tuosta lyhyesti vielä mainitsen, että nuo esitysten materiaalit on ladattavissa PDF-muotoisena tällä lopetussivulla, ja mikäli latauksissa on jotain probleemia, niin voi olla meikäläisen yhteyksissä. Ja sitten kun kokee, että webinaari on omalta osaltaan myöskin päättynyt, kun tässä pikkuhiljaa lopetellaan, niin webinaarista voi tosiaan poistua sulkemalla selaimen tai sitten ohjelmisto, jos on käyttänyt, niin oikein yläkulman rastista. Vaihtoehtoisesti voi meeting-valikosta sitten valita tuon Exit Adobe Connect. Mutta hostin puolesta kiitän tässä vaiheessa ja jätän vielä loppusanat Raisalle ja Jimille. Joo. Toivottavasti saitte vähän käsitystä palvelumuotoilusta, ja niin kuin tuossa tuli, niin jos tulee jälkikäteen jotain kysyttävää palvelumuotoiluun liittyen, niin mielellään vastaan kyllä kysymyksiin sitten jälkikäteenkin, että sinne tuli aika paljon asiaa kerralla, niin se voi olla, että ei ihan kaikkia saa kysyttyä, mutta jos jotain tulee, niin mielellään vastailen niihin, ja voi tässä chattiinkin vastata vielä, jos tulee semmoista kysyttävää. Mulla oli oikein mukava aamupäivä teidän kanssa, että kiitos teille osallistujille.